Yhdysvaltain keskuspankin pääjohtaja Jeremy Powell antoi ymmärtää, että hän on tyytyväinen inflaation hidastumiseen tänä kesänä ja että Yhdysvaltain keskuspankki ei todennäköisesti enää nosta korkoja uudelleen, ellei näe selviä todisteita siitä, että tämä vahvempi taloudellinen toiminta vaarantaa tämmöisen positiivisen, eli tässä tapauksessa laskevan inflaation kehityksen. Jussi, miksi taas jauhamista näistä Yhdysvaltojen ohjauskoroista? Näistä mä oon tehnyt ties kuinka monta videoa tässä viime aikoina. Ja vastaus on, koska ne on todella iso vaikuttava tekijä maailman taloudessa. Ja ne vaikuttaa esimerkiksi todella montaa eri reittiä myös Helsingin pörssin yhtiöiden ja sitä kautta sitten tietenkin niiden arvostustasoja. Yhdysvallat on kumminkin siis maailman suurin talous ja suurin kulutusmarkkina, ja jos siellä kulutus esimerkiksi vähenee, se vaikuttaa todella moneen muuhun markkinaan, esimerkiksi juurikin Helsinki. Yhdysvallat ja sen dollari on globaalin rahoitusjärjestelmän keskus, ihan ylivoimaisesti ykkönen. Ja monet maat ja sijoittajat ympäri maailmaa omistaa Yhdysvaltain näitä joukkovelkakirjoja ja muita sijoitusinstrumentteja, kuten osakkeita. Ja kun Yhdysvaltain nämä ohjauskorot muuttuu, ne vaikuttaa sitten tietenkin näiden sijoitusten arvoon ja tuottoihin. Ja epävarmuus Yhdysvalloissa voi levitä muihin talouksiin ja vaikuttaa sitä kautta sitten tämän maailmantalouden suorituskykyyn. 6 suurinta valtiota ja aluetta, jotka vie Yhdysvaltoihin hyödykkeitä, oli Kiina, lähes 536 miljardilla, Meksiko 454 miljardia, Kanada 436 miljardia, Japani 148 miljardia ja Saksa yksistään 146 miljardia dollaria. Huomioiden siis, että Yhdysvaltain tavarantuonti Euroopan unionista oli 553 miljardia dollaria. Eli EU on ykkönen, mitä tulee sitten näihin viejiin Yhdysvaltoihin. Eli Yhdysvalloilla on tosi iso merkitys suoraan niin EU:n talouteen, sitä kautta Suomen talouteen ja esimerkiksi Kiinan talouteen, joka sitten kiinalaiset kumminkin ostaa näitä suomalaisia hyödykkeitä, jolla ne sitten pystyy valmistamaan jotain kulutustavaroita, joita ne sitten vie Yhdysvaltoihin. Ja jos tavara ei käy kaupaksi Yhdysvalloissa, niin se näkyy kyllä sitten niin Suomessa, Kiinassa, Euroopassa, koko maailmassa. Moi, mä oon Jussi Halmen, mahtava, että oot tullut katsomaan tätä video. Jos saa pyytää, laita kanava tilaukseen, se jeesaisi mua tosi paljon. Iso kiitos. Powell sanoi torstaina New Yorkissa pitämässään lounaspuheessaan, ottaen huomioon epävarmuudet ja riskit sekä sen, kuinka pitkälle olemme päässeet, komitea etenee varovasti. Viime kuukausilta kerätyt tiedot osoittavat jatkuvaa edistystä kohti sekä Fedin tavoitteita ylläpitää vakaata inflaatiota että vahvaa työllisyyttä. Nämä Powellin kommentit seurasi tarkasti näitä sen kollegojen viime päivinä antamia kommentteja, jotka ovat siis ehdottaneet, että he ovat valmiita pitää nämä lyhyet korot paikallaan seuraavassa kokouksessa, joka pidetään 31. lokakuuta viiva 1. marraskuuta. Tämä johtuu osittain siitä, että pitkien korkojen nousu ja viimeisen kuukauden aikana voisi hidastaa taloutta ja korvata nämä koronnostot tehokkaasti, jos nämä korkeammat lainakustannukset edelleen jatkuu taloudessa. Powell sanoi lisäksi, että olemme edelleen tarkkaavaisia tämän kehityksen suhteen, koska rahoitusolojen pysyvillä muutoksilla voi olla vaikutuksia rahapolitiikkaan. Tulevat päätökset siitä, nostetaanko korkoja uudelleen ja kuinka kauan ne pidetään lähellä näitä nykyisiä tosi korkeita tasoja, riippuu Powellin mukaan näistä saapuvien tietojen kokonaisuudesta, kehittyvistä näkymistä ja riskien tasapainoista. Odotettua vahvempi tämä taloudellinen aktiviteetti on siis vaikeuttanut tätä Fedin koronnostojen lopettamista. Tämä työministeriön syyskuun työllisyysraportti, siis Yhdysvalloissa, aiemmin tässä kuussa, ja tämä kauppaministeriön vahva vähittäismyyntiraportti tiistaina on ylläpitäneet tätä yllättävän kovia tietojulkaistujen sarjaa, eli siis että Yhdysvaltain taloudella menee tosi hyvin tällä hetkellä. Silti Powell ei ehdottanut, että tällainen taloudellinen vahvuus tuottaisi vielä aktiviteettia korkeamman inflaation muodossa, joka oikeuttaa sitten jatkaa näitä koronnostoja edelleen. Powell on myös tietyllä tavalla pehmentänyt näitä ulostulojaan tietyllä sanavalinnoilla siitä, että kiristääkö Fed uudelleen rahapolitiikkaansa. Todisteet tästä vahvemmasta kasvusta Powellin mukaan voivat vaarantaa edistymisen ja oikeuttaa rahapolitiikan kiristämiseen edelleen. Tässä nyt tietenkin, kun suomentaa tätä puhetta, niin kyseessä on sanat esimerkiksi could versus would. Ja tämä sitten englannin kielessä, että miten näitä tulkitaan. Ja näiden keskuspankkirien puheiden tulkintahan on tämmöistä salatieteitä, mitä monet ekonomistit harrastaa sitten. Ja nämä on tosi tarkkaan analysoituja nämä näiden sanavalinnat, että jos te nyt mietitte, että mitä varten tässä yritetään sitten tulkita, että kun on käytetty could-sanaa would-sanan sijasta ja niin edelleen.
Fediltä on nyt juuri nyt edessään esimerkiksi tosi hankala ennustaminen, koska vaikka taloudellinen toiminta on uhmannut ennusteita tästä välittömästä hidastumisesta, niin inflaatio on myös hidastunut. Nämä toimitusketjut on alkaneet taas toimia, tavaroiden, palveluiden ja työntekijöiden kysyntä helpottu Yhdysvalloissa tämän noususuhdanteen kaltaisten olosuhteiden jälkeen, kun talous avautui uudelleen siellä silloin 2022. Fed arvioi, että syyskuun kokonaishinnat nousi 3,5% vuotta aiemmasta, ennallaan elokuusta ja laski kesäkuun tästä 2022 vuoden 7,1%, joka oli siis se huippuhetki, käyttäen tätä omaa suosimaansa inflaatiomittareita. Siellä on siis tosi monta erilaista, tai no tosi ja tosi, mutta siellä on useita näitä erilaisia inflaatiomittareita. Fed tykkää käyttää tämmöisiä ydinhintoja, jotka ei sisällä esimerkiksi epävakaita elintarvikkeita ja energiahintoja. Ja nämä nousi todennäköisesti 3,7% syyskuussa, kun elokuussa oli 3,9% ja huippu oli se 5,6% helmikuussa 2002. Kauppaministeriö julkaisee sitten nämä viralliset inflaatioluvut Yhdysvalloissa ensi viikolla syyskuun osalta. Powell kuvaili tätä inflaation hidastumista kesäkuusta lähtien erittäin suotuisaksi kehitykseksi ja myönsi, että syyskuun tiedot olivat jonkin verran vähemmän rohkaisevia. Jatkossa kysymys kuuluu, tukeeko vahva kulutus edelleen tätä niin kuin palkkaamista, mikä lisää sitten kysyntää ja saattaa johtaa hintojen nousu, mikä voisi edellyttää sitten vielä tiukempaa rahapolitiikkaa. Vaihtoehtoisesti nämä aiempien koronnostojen vaikutukset voi hidastaa edelleen taloutta ja pitää inflaation laskussa pakottaen Fedin sen sijaan painimaan sen kanssa, että kuinka kauan pitää korot nykyisellä tasolla ennen kuin niitä pitää alkaa leikkaa. Erityisesti Powell ehdotti, että palkkojen nousu, joka oli ollut hänen ja muiden Fedin pankkiirien suurin huolenaihe viimeisen vuoden aikana, näytti hidastuvan kohti tasoa, joka olisi yhdenmukainen tämän Fedin 2% tavoitteen kanssa. Aiemmin tänä vuonna Powell kuvaili näitä työmarkkinoita ylikuumentuneiksi, mikä voisi johtaa vaaralliseen kehitykseen, jossa siis palkat ja hinnat nousee kilpaa keskenään, mikä tietenkin sitten kiihdyttää tosi paljon inflaatio. Tilannehan on ollut se, että viimeisten 20 kuukauden aikana Fed on nostanut korkoja nopeimmin 4 vuosikymmeneen taistellakseen inflaatiota vastaan, joka nousi 40 vuoden huippuihin. Fedin viimeisin nosto heinäkuussa nosti sitten tämän liittovaltion viitekoron 5,25–5,5%, mikä on taas korkein 22 vuoteen. Powell sanoi, että tämä rahapolitiikan mitoitus on rajoittava, mikä tarkoittaa korkeampia korkoja ja Fedin tämä erillinen aloite pienentää tätä 8 biljoonan dollarin tasetta hidastaa taloudellista toimintaa. Powell sanoi, että kun otetaan huomioon tämä kiristämisen nopea tahti, putkessa voi silti olla luvassa merkittävää kiristymistä. Yhdysvaltojen tämä 10-vuotinen valtiolainan tuotto on nyt noussut lähes 1% sen jälkeen, kun Fed viimeksi nosti korkoja heinäkuun lopussa, mikä on siis epätavallisen suuri nousu näin lyhyessä ajassa. Ja tuotto nousi tällä viikolla uusiin 16 vuoden huippuihin ja oli noin 4,95% ennen tätä Powellin puhetta nyt torstaina. Valtiolainamarkkinoiden myynti kiihtyi keskuspankin tämän viimeisimmän kokouksen jälkeen viime kuussa, jolloin nämä Fedin pankkiirit pitivät korot vakaina, mutta ilmoitti pitävänsä korot lähellä nykyistä tasoaan suurimman osan ensi vuodesta, jos talous välttää jyrkän taantuman. Nämä korkoanalyytikot on sanoneet, että tämä myynti heijastaa yhdistelmää. Markkinat odottaa kasvua pitempiaikaisten valtion varainministeriön joukkovelkakirjojen tarjontaan aikana, jolloin jotkut ostajat on vähentäneet haluaan tällaiseen velkaan. Lisäksi mahdollisuus, että Fed ei ehkä laskekaan korkoja niin pian kuin jotkut sijoittajat aiemmin odottaa, on tehneet näistä valtionvarainministeriön joukkovelkakirjoista vähemmän houkuttelevia nykyisillä hinnoilla. Eli Yhdysvaltain näillä ohjauskoroilla, valtiolainojen, bondien hinnoilla, niiden tuotoilla on tosi iso merkitys taloudessa. Sen takia näitä kannattaa pitää silmällä ja tämähän vaikuttaa tosi paljon Suomeen ja nyt voi olla se hetki, kun Yhdysvalloissa loppuu koronnostot, ehkä toivottavasti pian sen jälkeen loppuu myös Euroopassakin, ja sitä kautta lähtee ehkä toi pörssikurssikin täällä jossain kohtaa nousu. Jes, mahtavaa, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Me nähdään seuraavassa. Mä oon Jussi Halme, moi! 6 suurinta Yhdysvaltain tavaroita vie jäätää siis... 6 suurinta valtioa tai aluetta, jotka vie Yhdysvaltoihin vuonna 2022 oli Kiina, lähes 1,5 triljoonalla.
Sen takia näitä kannattaa pitää silmällä. Ei nyt tietenkään ole mitenkään